No niin. Moi. Moikka moi. Täällä sitä skäppäillään. Sky 100 Hong Kong näköala tornissa. Oliko sulla jotain faktoja tästä? 393 metriä korkea. Tämä on Hong Kongin korkein rakennus. Kyllä. Tässä on vielä muutama kerros meidän yläpuolella ja muun muassa Ritz-Carlton hotelli ja baari on tässä samassa rakennuksessa. Ja Ilkka olisi halunnut tossa ottaa kuvan. Tässä me vähän juotiin äsken kuohujuomaa. Ja tää on tosiaan Ritz-Carltonin kahvila ja tuossa pari kerrosta ylempänä on Ritz-Carltonin cocktailbaari. Mut me ollaan semmosia reissuesoja nyt tänään, niin me ei mennä mihinkään Ritz-Carltoniin nyt sen enempää kuin mitä tässä ollaan. Sitten me ollaan huomattu, että näitä tämmösiä pilvenpiirtäjälistauksia on täällä sen mukaan aina, että kuka mihinkin top 10 mahtuu, niin tässä on nyt sitten tämmöset commercial buildings in the world, 10 korkeinta. Ja Burj Khalifa on siellä oikeutetusti ykkösenä. Mut sitten missä me ollaan käyty myös, niin One World Center kutosena, sitten Taipei 101 ja nyt ollaan tässä Hongkongin International. Yes, eli Ping An Financial Center Shenzhenissä. Eli meillä on mitä? Monta meillä on 4 näistä käyty vai 5? 4. Jotain sellaista. Mut siisti. Kuka niitä laskee? Kuka niitä laskee? Eli Burj Khalifa pitäisi vielä huiputtaa, niin sit olisi niin kuin maailman korkein rakennus myös käyty. Mutta joo, näitä vähän listataan eri tavoin, eli mitkä on sitten toimistorakennuksia, mitkä on muuten vaan korkeimpia. Ja täytyy kyllä sanoa, että on näissä vaan hienot maisemat. Ja tää on nyt ensimmäinen, mihin me ehditään tälleen yöaikaan tai ilta-aikaan, niin kyllä nämä Hongkongin yövalot on aika makeet. Ilkka jää taas tonne tolpan taakse, niin kuin se. Tuossa on muuten jonkun työhuone tuossa alempana ja tästä kohti tää vähän kallistuu tonne alaspäin, niin sehän on vaan mukavaa. Eiks niin? Ei ole kyllä. Ei tarvitse kertoa kaikkea aika muuta. Jes. Me pyörähdetään tää torni ympäri ja katsellaan maisemia tässä sitten vielä. Niin ei muuta kuin moikka!